Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Useat venäläislehdet ovat oikein riemuineet tästä Hamasin iskusta siinä merkityksessä, että se jakaa lännen voimia, Yhdysvaltojen voimia, ja he arvelivat nämä lehdet, että Ukrainan sota tulee Venäjän kannalta paljon helpommaksi, koska Ukrainan tuki tulee hiipumaan merkittävästi. Ja sen lisäksi siellä riemuitaan näissä Venäjä-lehdissä siitä, että nyt Venäjä saa entistä paremman otteen tuonne arabimaihin. Siellä hehkutetaan oikein, kuinka nyt kun nämä palestiinalaiset ovat sitten Israelin maahyökkäyksen kohteena, joka tapauksessa ohjusiskujen ja pommituksen kohteena, niin se antaa Venäjälle erinomaisen mahdollisuuden solmia näiden Israelin vastustavien maiden, Iranin, Irakin ja niin edespäin, Syyriassa ja sitten myöskin siellä Libanonissa. Siis kaikkialla, missä Israelilla on vastustajia, niin Venäjä voi käyttää tätä tilaisuutta hyväksi saadakseen niihin hyvät suhteet tai paremmat suhteet, mitä Venäjällä on. Ja lisäksi Venäjä näiden venäläisten tunnetumpien lehtien mukaan voi tässä saada semmoisen välittäjän roolin joka tapauksessa, että Venäjän vaikutusvalta siellä Lähi-idässä kasvaa voimakkaasti. Ja samassa yhteydessä sitten kritisoidaan Israelissa olevia Venäjältä siirtyneitä juutalaisia, niitä juutalaisia tunnettuja, siellä on muutamia tunnettuja nimiä, jotka on siis Venäjältä lähtöisin ja ovat siellä olleet jo hyvin tunnettuja, ja sen takia heistäkin sitten voi mainita, että venäläiset heti tietää, kenestä on kysymys, että kun nämä muutamat ovat ottaneet hyvin kielteisen kannan Venäjän sotaan siellä, tai tähän erikoisoperaatioon siellä Ukrainassa, niin heille nyt sitten ilkutaan, että siinäpä sitten saitte rangaistuksen Hamasilta. Siis Venäjä ei ole tietysti suunnitellut minkäänlaista hyökkäystä Israeliin, semmoisesta on mitään vihiä, eikä heillä ole siihen nyt mitään voimavaroja, eikä mitään motivaatiota, koska ongelma on se, että Israelissa on joko 1,3, kyllä siellä alkaa olla jo 1,5 miljoonaa, ja jos otetaan uudestaan siis tämmöiset perheen lisäykset, niin voidaan puhua ehkä noin 2 miljoonasta ihmisestä, jolla on jonkinlainen venäläinen tausta siellä Israelissa näillä juutalaisilla. Jotenka ei Venäjä voi noin vaan lähteä minkään sotaretkelle Israelia vastaan, eikä sitä kiinnostakaan. Israelista sitä kiinnostaa mahdolliset kaasu ja tällaiset jutut, ja ne on sitten tämmöisiä kaupallisia juttuja. Mutta Venäjää kiinnostaa tulla semmoiseksi mahtitekijäksi, kuninkaan tekijäksi, niin kuin sanotaan siellä Lähi-idässä, ja sukkuloida eri puolella. Ja Kiinahan toimii hyvin aktiivisesti, on jo pitkään toiminut, eli Kiinahan sai aikaan sen, että Iran ja Saudi-Arabia lämmittelivät sitten väliään. Ja nyt sitten Kiina ja tosiaan Venäjä tekee kaikkensa siihen, että Israelin asema ei vahvistuisi, vaan että ne vastakohtaisasettelut, jotka siellä on, jatkuisivat ja vaan kiihtyisivät. Nimittäin tässä on siis sellainen asia, joka on ollut pitkään valmisteilla sieltä Trumpin ja hänen poikansa ajoista asti yhdessä Israelin kanssa, että Israelhan on antanut muun muassa sotateknologiaa Kiinalle. Siis Israel on pyrkinyt siihen, että se saa kaupankäynnin kautta luotua hyviä suhteita ympärinsä. Ja Saudi-Arabia olihan jo hyvin pitkällä. Ei Saudi-Arabia, sitä hallitseva porukka on niinkään ne palestiinalaiset kiinnosta. He pelkäävät vain kansan mielipidettä, joka on palestiinalaisten puolella. Heitä kiinnostaa bisnekset,
israelilaisten, juutalaisten kanssa, koska Israel on teknologian kannalta ihan huippumaa. Ja näin monet näistä arabimaista, jos sanotaan tätä Hamasin ja palestinalaisongelma ei olisi nyt tässä pinnassa, niin ne varmasti olisi jo Saudi-Arabia tehnyt nämä diplomaattiset suhteet, solminut Israelin kanssa ja tehnyt monenlaisia tämmöisiä korkean teknologian projekteja yhdessä Israelin kanssa ja myöskin tehneet isoja hankintoja Israelista. Nyt ne on vähän niin kuin jäissä ja Venäjä yrittää ja toivoo, niin kuin Kiinakin, että tästä tulisi mahdollisimman hankala tästä taistelusta siellä Gazassa ja että Israel niin kuin tavallaan ei onnistuisi, vaan sieltä tuli suuria tappioita, joka aiheuttaisi vaan entistä voimakkaamman reaktion arabimaailmassa. Tämmöistä se on siis. Kiinahan ja Venäjä yrittää siis sitä, että Israel ei jatkaisi eikä suorittaisi mitään maa-operaatiota. Putinkin sanoi, että olisi neuvottelupöydässä ja tehtäisiin poliittinen ratkaisu. Ongelma on siinä, että Israel on yrittänyt kaiken maailman poliittisia ratkaisuja. Niitä ei ole saatu aikaiseksi. Ja kyllähän siis tämmöinen määrä reserviläisiä, kun otetaan, huomasitteko kuinka muutamassa päivässä ne saatiin kasaan. Eli toisin sanoen Israelilla on valmius todella aika nopeasti saada joukkoja kasaan. Mutta kun ne otetaan, se on aika mahdoton. Ja Lähi-idässä ei saa menettää koskaan kasvoja. Sen mä oon oppinut, kun mä oon jutellut siellä paikallisten arabien ja sitten juutalaisten kanssa. Niin Lähi-idässä on hyvin tärkeää se, että ei menetä kasvojaan. Jos sä lupaat jotakin tai uhkaat jotakin, sun on se toteutettava. Jos et sä toteuta sitä, niin sit sua ei kukaan niin kun ota tosissaan eikä arvosta. Ja kysymys on nyt siitä, että jos Israel on päättänyt, sen sodan johto ja poliittinen johto, että he pyrkivät tuhoamaan koko Hamasin. Nythän siis meillä on nyt sitten ensimmäistä kertaa tietoa, että Israel on surmannut ainakin kaksi merkittävää Hamas-johtajaa. Ja kuvaava oli, että Israel heti tiesi, missä he ovat. Siis Israel on koko ajan tiennyt. Niin kuin mä teille sanon, ei varmasti ole tietämättä, missä nämä Hamasin johtajat ovat. Mutta nyt siis Israel on, se täytyy olla niin, että nämä Hamasin johtajat ovat harhauttaneet Israelin. Israelin tiedustelu on ollut heihin yhteydessä ikään kuin yhteistä sopimuksesta, että ollaanko minkälaista juttua siellä valmistelemassa. Ja he on antaneet ymmärtää, että siellä on vain joku harjoitus tai jotain muuta. Muuten tämä ei ole selitettävissä, miksi Israel nyt sitten näin voimakkaasti reagoi. Siis tähän vaikuttaa siltä, että Israelhan ei ole tappanut näitä kaikkein korkeimpia Hamasin johtajia, vaikka tietävät ja aivan tasan tarkkaan koko ajan, missä he ovat. Ja nyt siis tämä korkea johtaja surmattiin. Ja vielä sitten hänen päämajansakin tuhottiin. Niin tämmöinen operaatio, jos se jää vaan kesken, niin sehän tarkoittaa, että hyvin pian siellä Lähi-idässä tulee yleinenkin sellainen mentaliteetti, että Israel vaan uhkaa, eikä se todellisuudessa pysty niitä uhkauksiaan täyttämään. Eli tämä on nyt se hyvin hankala tilanne, missä siellä ollaan. Eli Israelin on vaikea kasvojaan menettämättä ja omaa turvallisuuttaan vaarantamatta, jättää tekemättä sitä maa-operaatiota. Ja heidän on vaikea jättää se maa-operaatio nyt samalle tasolle kuin viimeksi, jossa he vaan tuhosivat tämän Hamasin organisaation varastoja ja näitä käytäviä ja tappoivat sitten jonkun verran näitä Hamas-taistelijoita, mutta he eivät tuhonneet koko Hamasia. Ja nythän siis Yhdysvaltojen kommenteista ja muualta tulevista kommenteista saa sen käsityksen, että Israelissa olisi jopa johdossa semmoinen suunnitelma, että Gaza
miehitetään kokonaan. Että palataan siihen, että se Gaza on Israelin miehittämä. Silloin he voivat valvoa, mitä siellä tapahtuu. Sen takia länsirannalla ei vastaavia isoja operaatioita ole pystytty suunnittelemaan. Tietysti myöskään tämä Vata, ehkä olen nyt niin aggressiivinen kuin Hamas, mutta myöskin se, että vaikea siinä on tehdä kovin pitkälle meneviä suunnitelmia, jos Israelin sotilaita on joka puolella, valvontaa joka puolella. Eli ilmeisesti tässä semmoinen ajatus ainakin on ollut, että koko Gaza ainakin toistaiseksi miehitettäisiin. Eli Israelin joukot, se sitoo hirvittävän määrän joukkoja ja siinä on monenlaista haastetta. Ja Joe Bidenin reagointi siihen, että hän ei niin kuin kannata sitä tämän Gazan miehittämistä, niin se täytyy tarkoittaa sitä, että siitä on keskusteltu hänenkin kanssaan. Mutta Israel varmasti haluaa tehdä itsenäisen ratkaisun, jos Israel näyttäytyy Amerikan tai jonkun muun juoksupoikana, niin tilanne on se, että se menettää kasvonsa. Silloin ajatellaan, että voidaan painostaa. Jos Israel huomioi vaikka Venäjän kannan ja Putin pystyy vaikuttamaan, sen jälkeen Putin voi vaikuttaa tulevaisuudessa Lähi-idässä Israelin kuvioihin mielin määrin. Sen takia Israel haluaa säilyttää sen täysin itsenäisyyden siinä, mitä he tekevät. Mutta se on todella suuri haaste, se maa-operaatio ja koko tämä inhimillinen puoli on, koska sitä on varmasti hyvin tarkkaan Hamas ja Hezbollah ja ketä kaikkea siellä takana on, niin suunnitellut, että siitä tavallaan voisi tulla Israelille isokin ansa. Nyt siis kun Israel on katkassut vedet, sähköt, ruoankuljetukset, kaikki, niin se ymmärrämme sen, että siinä on se ajatus, että ainoastaan sillä tavalla sinne saadaan se tilanne, että ne ihmiset tosiaan niin kuin ottaa huomioon ja tottelee Israelin toimenpiteitä niin, että vältettäisiin tavallaan siviiliuhreja. Mutta toki jos ei sairaalat pelaa, polttoaineet loppuu sieltä generaattoreistakin, niin tuleehan sitä hirveä määrä kuolonuhreja. Sieltä voi tulla näistä kaikista sairaaloista hyvin pian tosiaan jopa tuhansia uusia kuolonuhreja. Ja kysymys on nyt sitten, että miten Israel aikoo tämän koko homman sitten viedä loppuun. Eli nyt on tehty tämä lentokoneista iskut, on ammuttu tykistöllä, ohjuksilla, mutta todellakin se maa-operaatio on todellinen haaste. Ja sitten tämä humanitäärinen puoli, koska siis Israelia yrittää nyt kaikki painostaa, että se lopettaisi tämän hyökkäyksen, se ei toteuttaisi tämän hyökkäystä. Ja mitä enemmän menee aikaa, sen suurempi paine on, että Israel ei toteuta sitä maan hyökkäystä. Ja sitten tietysti tulee varmasti media, joka on nyt ollut noin yleisesti ottaen ainakin läntinen media aika lailla Israelinkin puolella, koska on tuoneet tämän Hamasin hyökkäyksen hirvittävyyttä ihan joka paikassa melkein esille, joka on ollut ihan asiallista. Mutta siinä vaiheessa sitten tosiaan on mahdollista, että kun jos siellä Gazassa rupeaa tuhansia, kymmeniä tuhansia ihmisiä kuolemaan, jos tavoite tosiaan on tuhota Hamasin taistelijat, joita on siis vähintään 30 000 ja muuta, voitte kuvitella, että puhutaan sitten jo sadoista tuhansista ihmisistä, jos siellä on näitä siviilejä, ei heitä pysty täysin niin kuin erottelemaan näistä Hamas-taistelijoista. Ja sitä paitsi nämä käyttävät ihmiskilpiä, ovat aikaisemminkin käyttävät kaikkia propagandakeinoja, mitä ikinä voi olla. Eli on jo havaittu, että hän on esimerkiksi päätelty, että hän on lavastanut tämmöisen, että on putki miinan itse räjäyttäneet, siis tämmöistä ainakin epäillään. Ja sitten tämmöiseen saattueeseen ja siellä on sitten kuollut viattomia siviilejä ja siitä tehty iso numero, vaikka mikään ei viittaa siihen, että Israel olisi tehnyt sen iskun.
sitä filmiä, kun on katsottu, niin asiantuntijan mukaan se ei viittaa mitenkään ulkoiseen iskuun. Siis siitä, että olisi ohjuksella tai vastaavalla Israel iskenyt. Mutta semmoinen propagandataistelu siellä on, tulee olemaan raaka ja inhimillisesti se tulee olemaan varmasti ja nyt on jo aika kauhea tilanne. Siis se on aina, jos viattomat siviilit, tietysti monet sanoo, että jos on muslimi, ei ole viaton, mutta pitää nyt muistaa, että se Hamas on siellä vallassa hyvin autoritäärisesti, vähän niin kuin Venäjälläkin. Eihän Venäjän sotilaat ole välttämättä mitenkään, heillä ei oikeastaan vaihtoehtoa kuin sota ja sotia sitten siellä esimerkiksi Ukrainan alueella. Niin se vaan on, että autoritäärisissä systeemeissä kansa on voimaton. He eivät he voi päättää, mitä siellä tapahtuu ja heidän pitäisi säilyä hengissä. Ja sen takia nämä inhimilliset murhenäytelmät tulevat jatkumaan ja ne tulevat olemaan aika kauheita. Ilmeisesti Israelin nyt tämä reserviläisten kutsuminen ja turvallisuuden satsaaminen voi tehdä sen, että Israelissa tulee olemaan entistä vähemmän iskuja, ehkä jotain tapahtuu. Ja niitä raketin laukaisualustoja, nehän nopeasti laukaisee ja lähtee livohkaan. Mutta kun Israel nyt niitä kyttää, niin monessa tapauksessa sitten se on surman loukku, kun laukaisee tällaisen raketin. Ja nyt se ongelma tai haaste on siinä, että kuinka paljon Hamasilla on panssarintorjunta, muita aseita, minkälainen suunnitelma, heillä on ollut aikaa siis kehittää näitä aika kauankin ja on näyttäneet toimittajillekin, että siellä on näitä luolastoja ja muuta. Eli kyllä tämä tulee olemaan todella hankala tilanne. Siis se ratkaiseva vaihe on, jos Israel käynnistää sen maahyökkäyksen, niin he eivät voi siitä sitten enää perääntyä. Ja mistä kaikilta osin sitä hyökätään, ovat ilmoittaneet maalta, mereltä ja ilmasta. Mutta mitkä kaikki kohteet sitten loppujen lopuksi on? Eihän se Pohjois-Gaasan kohteiden tuhoaminen mitenkään riitä. Kyllähän se Hamasia on siellä Etelä-Gaasassakin ja sinnehän he pakenevat. Mutta aika näyttää nyt sitten, mitä tässä tapahtuu, mutta kuhinaa on. Ja sellaisia valtioita, jotka kaikki haluavat hyötyä tästä Hamasin ja Israelin välisestä kiistasta. Kieltämättä se on Joe Bidenillekin iso mahdollisuus, koska hän haluaa näyttää, että hän on Israelin vankkumaton tukija, mutta hän joutuu sitten samanlailla siihen haasteeseen, että kun siellä epädemokraattisessa puolueessa on paljon näitä palestiinalaismyönteisiä ja heidän kannattajiaan ja muslimeja, niin miten hän sitten sanansa asettaa. Tietysti siinä helpottaa se, että republikaanien nämä uskonnollinen porukka ovat niin voimakkaasti Israelin puolella, että sitten tavallaan hän voi sitten esiintyä vähän tämmöisenä niin kuin maltillisempana, sitähän Joe Biden yrittää esittää. Mutta hänen roolinsa ei tule olemaan helppo. Ja joka tapauksessa Israel tarvitsee nyt jo pelkästään ohjuksia, kaikkia täsmäohjuksia ja muuta materiaalia. He ovat jo kuluttaneet niitä niin paljon. Ja jos tämmöinen maaoperaatio tosiaan nyt sitten toteutetaan, niin he tarvitsevat todella paljon aseita. Ja kyllä ne aseet jollain lailla on pois sieltä Ukrainan auttamisesta. Eli tässä on tämä koko viitekehys. Ja se on, sitä voi sanoa niin kuin pirulliseksi juoneksi koko tätä hommaa. Se on kyllä aika kauhea juoni. Eli siinä tavallaan Israel veti jo taistelijoita ja kalustoaankin pois sieltä Ukrainasta, koska Israelhan olisi ollut semmoinen mahdollinen, että toimittaa Ukrainalle sellaisia aseita, että Venäjä olisi ollut helisemässä. Mutta nyt tämä tilanne tulee tosi vaikeaksi ja tässä on pelureita. Se pahin asia, mä luulisin, että se
miksi kaikki menee näin pieleen, miksi kaikki on mahdollista, on se, että Yhdysvalloissa ei ole varsinaista johtajaa. Joe Biden ei kykene yksinkertaisesti, hänellä ei ole diplomaattisia eikä mitään tämmöisiä taitoja, eikä hän ole siinä kunnossakaan, että hän voisi johtaa määrätietoisesti Yhdysvaltoja. Koska Yhdysvallat on keskeinen vaikuttaja. Jos Yhdysvallat on heikko, niin silloin muut on vahvoja. Sen takia on ymmärrettävä, että jos Yhdysvallat on vahva, niin silloin se voi muodostaa vastavoiman näille muille. Tämmöisiä tässä mietiskelen ja toivon, että tekin mietitte. Kaikkea hyvää teille ja jos haluatte minun kanssa miettiä, niin sekin on mahdottoman helppoa. Tilaatte vaan tämän kanavan, se ei edes maksa mitään ja peukutetaan yhdessä. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Inhimillisesti tämä on hirvittävää tilanne, missä me olemme koko maailmassa. Viattomia siviiliä kuolee joka puolella. Joka puolella on sodan ja tämmöisen konfliktin mahdollisuus ja juonittelut ovat aivan jotain pöyristyttäviä joka puolella. Ihmisen, niin sitä sanotaan, ihminen on toiselle ihmiselle susi, niin valitettavasti se nyt tänä aikana näyttää hyvin useissa tapauksissa pitävän paikkansa. Kiitos teille. Hei hei.